Hei kaikki! Jos teidän pääministeri myöntää, että suurin osa kansalaisista on vähän homoja, saatatte olla ruotsalaisia. Niinpä, kuulitte oikein. Ruotsin pääministeri Ulf Kristersson muutti vanhan suomalaisen vitsin otsikoita herättäväksi lausunnoksi. Lehdistötilaisuudessa Hymy Itämerta leveämpänä hän totesi, joo, useimmat ruotsalaiset saattavat olla vähän homoja. Kristersson ei jättänyt asiaa siihen. Hän jatkoi ruotsalaisten tyylikkyydestä, hyvistä tanssijoista, sisustussuunnittelun ystävistä ja tietenkin Euroviisukimalteen riippuvaisuudesta. Samaan aikaan suomalaiset naureskelivat. Eräs somekäyttäjä heitti, olemme aina tienneet sen, nyt se on virallista. Keskustelut urheilukeskustelujen vaihtamisesta sauna- ja sisustuskeskusteluihin alkoivat vilkkaasti. Kristersson paketoi lausuntonsa vakavalla nuotilla, arvostamme Ruotsissa monimuotoisuutta, joten jos olemme vähän homoja, niin olkoon. Hänen leikkisä rehellisyytensä on herättänyt lämpimän aallon sosiaalisessa mediassa. Jotkut ruotsalaiset vitsailevat, että tämä voisi olla heidän seuraava suuri vientituotteensa vähän homo-identiteetti. Loppujen lopuksi tämä voisi vain lähentää Ruotsia ja Suomea ripauksella sateenkaaren värejä.